huomattavasti kuin kiiski. On vai? Tuolla näkyy kaksi muikkuu, näet siinä. Voi voi. Et siinä saa tuolla perästä kato kuvaa, kun muikut näkyy tuolla järjessä. Kyllä niitä saa etsiä. Saa niitä etsiä siitä. Onko sinulla etsintä? On, minulla on muikun etsiä. Ei ollut puolukaan. Keretäänkö me nämä muikut nostaa tästä ollenkaan, kun pilviä tulee joka puolelta? Niin. Ai, ai, lissu. Muikku viiksi. Nami, nami, nami. Minä muikkusmies. Muikkusmies. Siellä on vähän, siellä ne vaadot meitä odottaa. Sehän näkyy joku pannu, niin kuin vanhan veturin pannu. Tää luuspaikka taas ensi syksyksi on tällainen. Kiva paikka. Nuotsas vaan tuli sitkeästi on. Kivat savut nousee. Saken odotus tuletaan.